Minä maalaan suklaamunia. Minä maalaan muniin raitoja ja pilkkuja. Minä maalaan eri muotoja pensselillä. Minulla on esiliina päällä. Pääsiäismuniin tulee monia värejä. Sinistä kuin taivas, oranssia kuin porkkana ja vihreää kuin nurmikko. Maalaan myös vaaleanpunaisella, punaisella ja keltaisella. Maalaan niihin myös kultaista ja hopeista väriä. Sinä piilotat hienot pääsiäismunat. Me etsimme pääsiäismunia pääsiäisaamuna. Me haluamme syödä ne.